Bö ja tervetuloa Ford Explorerin kyytiin. Tämähän on semmonen auto, mitä mä oon pikkusen päässyt ajamaan siellä, olikohan se nyt vuoden auto äänestyksessä. Ja mä oon melkein unohtanut tämän kokonaan, että ajaa kunnolla. Ja olipa hyvä, että ajoin, koska tämähän osoittautui taas aika mainioksi tällaiseksi perushyväksi autoksi. Suuri sähköautotapahtuma sunnuntaina 27.4. Tuusulassa Honkarakenteen talonäyttelyalueella. Tule, näe ja koe. fltp.fi. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta aloitetaan nyt tästä ulkonäöstä, niin tämähän on kyllä aika poikkeava, jos nyt vertaa niin kuin aikaisempiin Fordeihin, mitä nyt on ollut. Siis todellakin Mustang Mach-Estä tämä eroaa aika paljon. Tietysti jos nyt vertaa sitten vaikka Kugaa ja näihin eurooppalaisiin Fordeihin, niin tässä on nyt ehkä vähän enemmän Amerikkaa tässä ulkonäössä, mutta ei mun mielestä liikaa, ja onneksi sekin jää nyt sitten vaan tuohon ulkonäköön se Amerikka, että muutenhan tämä on kyllä hyvin eurooppalainen auto. Mutta noin niin kuin tuosta keulailmeestä, niin noi valothan on mun mielestä hyvät ne valot, koska se ei ole nyt tämän nykymuodin mukaisesti laitettu niitä umpioita sellaisiin poteroihin sinne alemmas, vaan ne on niin kuin samaa umpioa sen päivän ajovalon kanssa. Ja silloin ne on vähän siinä niin kuin auton etunurkissa, niin silloin ne varmaan pysyy aika hyvin puhtaanakin ja tavallaan siinä on hyvä ilmavirtaus ympärillä, niin luulisin, että ne toimii hyvin tolleen. Mutta muuten aika tollanen pelkistetty toi linja. Ehkä tuolla C-pilarissa on tommonen vähän erikoinen lasijuttu. Siis siinä lasissa on semmoista kuvioita. Tavallaan se koko C-pilari on myös lasia, että siinä ei ole peltiä missään kohti. Ja sitten on kunnon seikkailumuovit on helmoissa ja sitten noissa pyöränkaarissa, niin ei pitäisi tulla niinku sellaisia murheita maalipinnan kanssa millään tavalla. Ja nyt tässä on myös kattolasia kunnolla mukavasti valaisee sit näitä sisätiloja toi lasikatto. Takanakaan nyt ei oikeastaan mitään ihmeellistä ole, että sellaista varmaan ei kovin ketään ärsyttävää, ei nyt mitään sellaista mielinpainuvaa. Ehkä toi keulailme nyt on aika kuitenkin tollanen maskuliininen ja tosi korkea toi keula. Että oikeastaan vähän ihmettelen, että vaikka tää on korkea auto ja vähän tommonen tiiliskivimäinen, niin silti tää kulutuslukemat on ollut kyllä todella maltillisia. No sit kun tullaan tänne sisälle, niin täällähän on hyvin pitkälle samanlaista kuin oli Ford Caprissakin, eli keskellä on iso näyttö. Tässä niin kun tätä kallistustakin voidaan sitten säätää ja tällä näytön takana on sitten vielä tollanen salalokero, mihin voi sitten tallettaa tavaraa. Kuskille löytyy oma näyttö, niin kuin kaikissa MEB-alustan autoissa, eli nyt puhutaan periaatteessa ihan samasta tekniikasta kuin kaikissa ID Volkswageneissa ja Skoda, Enyaq, Elroq, Audi Q4. Sikäli niin kuin hyvä juttu mun mielestä, että mahdollisimman useat merkit ja mallit käyttää samaa pohjarakennetta, niin silloin se niin kuin halventaa hintoja ja myöskin miten tämä on hioutunut tavallaan tämä MEB-alusta tämän elinikäisen aikana, niin mun mielestä tämä on nyt niinku ihan huipulla tässä hetkessä, koska nyt täältä löytyy kaikki tarvittavat ominaisuudet ja tehoa on riittävästi ja kulutus on pienentynyt. Et tässä on niinku tosi hyvä paketti. Nyt mä alan jo hehkuttaa, vaikka ei olla vielä edes lopussakaan. Nyt piti tästä sisätiloista puhua. Ehkä niinku heikoin lenkki tässä mulle on nyt tää polvi osuu taas tuohon keskikonsoliin ja siinä on just tollanen ihme patti, että pikkusen niinku pidemmällä matkalla ärsyttää toi polvee tossa. Ja sitten tää penkki nyt ei ole mikään kovin huippu. Nyt en osaa sanoa, että saisiko tähän rahalla vähän paremmat penkit. Siis tässä on kyllä muistipaikat ja joku tollanen Pirkkamallin hierontamöyhintä, ei oikeastaan hieronnaksi voi sanoa, vaan tuo ristiselän tuki tuolla jumppaa edestakaisin, että jos sitä nyt hieronnaksi voi sitten sanoa. Mutta muuten niinku, taitaa olla kojetaulu ihan sama kuin Caprissa. Ohjauspyörä on vähän erilainen. Caprissa oli se pieni viittaus sinne 70-luvun Caprien ohjauspyörään, mutta tässä ei ole nyt mitään semmoista.
takanakin on ihan hyvin tilaa tietysti, koska MEP-alustasta on kyse. Ja peräkontissa on pikkusen vähemmän litroja kuin siinä Caprissa, koska tää on vähän lyhyempi, mutta muuten niin kuin aika identtiset. Olisiko tää vähän korkeampi täältä sisältä, että jotenkin tänne kulkeminen on ehkä vähän vielä helpompaa kuin Capri. Voi olla, että tää on vaan mun mielikuvaa, mutta hyvin siis samantyyppiset kaikki nämä jutut täällä. Ja tässä MEP-alustassahan niin on arvosteltu sitä, että ohjauspyörässä on nämä hipaisukytkimet radion ja infotainmentin ohjaukselle ja sitten vakionopeussäätimelle. Ja niitä on hirveästi haukuttu ja mä en niinku ymmärrä, että miksi, koska mulle nämä ainakin toimii tosi hyvin. Et mulle on niinku näittenkaan mitään ongelmia, että siinä mun ensimmäisessä ID-bussissa, niin silloin alussa kun se tuli, niin silloin oli vaikeuksia säätää vakionopeussäädintä 1 pykälän verran. Se aina pomppasi vähän liikaa tai liian vähän. Mutta nyt se parantui siinä jossain softapäivityksessä. Ja tässä on vähän eri muotoiset nämä, mutta siis käytännössä ihan samat toiminnot kuin esimerkiksi tuossa mun uudessa ID-bussissa. Ja käyttöliittymä toimii sähäkästi. Täällä ei ole kyllä minkään sortin lagimista havaittavissa, että kaikki pelaa kyllä tosi hyvin ja kun auto hyppää sisälle, niin nopeasti myös käynnistyy ja puhelin on heti kytkeytyneenä siihen, että ei ole samanlaista viivettä kuin niissä ensimmäisen sukupolven MEP-alustaisissa autoissa, että kyllä kaikesta näkee, että on niinku parannettu koko ajan. Ja kyllä tämä pystynäyttö ja tosi kookas pystynäyttö, niin tämä on kyllä mun mielestä parempi kuin mitä Volkswageneissa on, että tähän saa kunnolla toimintoja ja kartan saa isoksi ja sitten tämä tulee vähän lähemmäs tähän. Mukava tässä kädellä sitten operoida, kun taas tänne ylemmäs joutuu aina nostaa koko käden, mutta tässä voi niinku operoida käsituella, vähän ergonomisempi. Mutta tosiaan penkki on nyt ehkä se heikoin lenkki, istuinosa on aika lyhyt. Ihan kohtalainen sivutuki, mutta ei nyt kuitenkaan mitään kovin mairittelevaa, että tässä kyllä jäädään vähän sitten näihin saksalaisiin merkkeihin verrattuna kakkoseksi. No sitten mennään ajettavuuteen ja sehän tässä on kyllä kohdallaan, että tämä on siis takavetoversio ja tästä löytyy yli 280 hevosvoimaa nyt tällä uudemman sukupolven moottorilla ja on kyllä oikein riittävät tehot tähän autoon. Ja sitten se mikä niin kun oikein taas silmiin pistää, mikä oli tuossa Elrockissa, niin sama tässäkin, niin kääntöympyrän säde on tosi pieni. Taisi olla Elrockissa karvan verran pienempi, mutta tämäkin taisi olla kuitenkin alle 10 metriä. Että on kyllä näpsäkkä kääntymään, että melkein tuntuu, että kääntyy paikoillaan tämä auto. Ja muuten ajettavuus on tosi neutraali, hyvin toimii huonollakin routasella tiellä, mitä nyt on tarjolla tähän vuoden aikaan yllin kyllin. Että ei voi kyllä mitään sellaista huonoa tästä en ole löytänyt. Tietenkään nyt mitään kovin dynaamista ajamista ei ole pystytty tekemään, mutta erittäin hyvä paketti kyllä sen ajettavuuden suhteenkin. Ja tykkään kyllä tästä ohjauksesta. Täältähän sai sitten vielä säädettyä tätä ajomoodia, kun mä nyt löydän sen täältä. Ajoprofiili Sport. Mä oon itse asiassa edes käyttänyt tätä sporttia, vaikka yleensä tulee käytetty, että normaalilla on menty ja ihan hyvin, kivasti sillä kyllä menee. Eli tää nyt on vähän sitten jäykisty toi ohjaus, mutta eihän se nyt tässä muuta pysty tekemään, kun ei tässä ole mitään säädettävää alustaa. No sitten näihin sähköauto-ominaisuuksiin. Tietysti löytyy 11 kilowatin kotilataus ja tässä on se 77 kilowattituntia akkua käytettävissä ja pikalatausta löytyy, olikohan 175 kilowattituntia. Eli nyt tätä taas uuden sukupolven hyviä ominaisuuksia. Ja nyt mulle kävi valitettavasti niin, että mä kävin mökillä tuossa kääntymässä, mutta mä epähuomiossa menin siellä lataamaan akun täyteen ja sitten mä tulin takaisin kotiin. Ja nyt mä oon ajanut tässä viikon ja mulla on edelleen 36% ja huomenna pitää auto palauttaa. Mä en nyt kyllä saa tätä akkua niin tyhjäksi, että mun kannattaisi mennä pikalaturille. Ja se täytyy sanoa, että mä pystyisin tällä autolla ja tällä kulutuksella nyt ajamaan sinne Heinolaan ja takaisin sen mökkireissun ilman mitään välilatauksia edes siellä mökillä.
Tämä toimintasäde on nyt kyllä ihan niin kuin tällä kevätkelillä 10-20 astetta, niin reilu 450 kilometriä, että alkaa olla aika kohdallaan kulutukset. Ja katsotaan vielä, mitä se kulutus on ollut. Ihan tämän päivän ajot 51 kilometriä tällaista seutuliikennettä tässä Kehä kolmosella pääasiassa, niin keskikulutus 15,0. Se on kyllä hyvä mun mielestä tämän kokoiselle, tämän muotoiselle möhkylälle, niin jotain on kyllä tehty oikein, koska on päästy näin hyviin kulutuksiin. Ja sitten tämä koko vajaan viikon kulutus on nyt 558 kilometriä, niin 16,8. Aika hyvältä vaikuttaa sekin, että varmasti se tosta sitten kylmillä keleillä muutaman kilowattitunnin nousee siellä 20 korvilla varmaan talvikelissä, mutta on kyllä kehittynyt nääkin aika paljon tässä kulutuspuolessa. Ja varmasti ne latauskäyrät on sitten hyvin samantyyppisiä kuin mitä nyt tässä on muitakin näitä uusia meppialustoja tässä ajettu viime aikoina. Että sikäli ei tarvitse kyllä olla huolissaan niistäkään ominaisuuksista. Että toimii kyllä matkantekovälineenä ihan mainiosti. Ja samat tietysti taas noin peräkärryn vetomassat, 750 kiloa jarruttomana ja 1000 kiloa jarrullisena ja sitten 1200 kiloa nelivetosella jarrullisena. Joo, ja nyt mä oon siis ajanut viime latauksesta 306 kilometriä ja edelleen tää näyttää sitten 177 pääsis, kun on 36% jäljellä, niin siitä päästään sitten sellaiseen 480 kilometriin. Ja ehkä tässä nyt vielä niin kun optimaaliset kelit on vasta tulossa, että sitten kun ollaan siellä 25 nurkilla, niin sitten akkua ei ainakaan tarvitsisi lämmittää yhtään. Eikä välttämättä autoakaan. Sitten taas alkaa se jäähdytystarve. Voi olla, että nämä kelit on niitä pienempiä kuin sitten taas ihan kesällä. Nyt täytyy sitten muistaa, että voitte pikkusen ottaa tästä mun kehumisesta nyt pois, koska mä oon vähän Fordiin päin ollut aina kallellaan. Mutta jotenkin tää niinku taas osoitti sen, minkä takia mä oon niinku alun perinkin Fordiin ihastunut silloin joskus. Olisiko se ollut vuonna 1997, ostin ensimmäisen uuden Fordin, niin Ford Escort, sellainen niin kuin farmarimalli. Ja se taisi olla vielä sellainen GT-varustelutaso, että siinä oli nahkainen ohjauspyörä ja vaihdekepin nuppi. Ja siinä oli vähän jotain Juha Kankkusen meininkiä siinä mainonnassa, että se iski kyllä muuhun sillä hyvin. Ja oli kyllä hyvä auto silloin jo silloinkin, kun kävi koemassa muita autoja, niin totesin, että kyllä tämä Fordin alusta vaan niin kuin toimi aika paljon paremmin kuin kilpailijat siihen samaan luokkaan. Mutta jotenkin siis tämä on niin järkevä auto. Tässä ei ole ehkä nyt mitään sellaista wow-factoria, mutta ei ole kyllä myöskään mitään ärsyttävyyttä. Tämä on tosi järkevä, tässä on hyvät ominaisuudet. Kuitenkin tämä on hyvän näköinen. Tämä kulkee nyt hyvin. Miksiköhän toi luistonesto alkoi vilkuttaa mulle? On ihan kuiva asfaltti. Nyt pysäytään hetkeksi vielä katsomaan hinnastoja tuohon pussipysäkille. No niin, täältä heti tulee ensimmäisenä, että hinnat alkaen 39 390. Se on aika kova. Ja parhaimmillaan kiihtyvyys 5,3 sekuntia, toimintamatka 602 kilometriä VLTP. Joo, tosiaan tämä on nyt siis tämä Extended Range-versio, eli tässä on se 77 kilowattituntia. Sitten löytyy myös Standard Range, siinä on vaan 52 kilowattituntia, 170 hevosvoimaa, eli se on sitten tämä hinnata alkaen malli. Ja siinä sitten on kiihtyvyys 8,7 ja toimintamatka 378. Extended Range, tämän hinta alkaa sitten 46 000, no kyllä se aika paljon sinne sitten pompsahtelee. Mutta kyllähän tässä hyvät tilat saa myöskin, että ihan kunnollinen toi takakontti myöskin, että ei tarvitse siitä jäädä kiinni. Ja sitten nelivedossa on 340 hevosvoimaa ja pari kilowattituntia isompia. Ja se on sitten 48 000, eli tosi pieni tämä hintaero itse asiassa. Joku 2 tonnia tässäkin toi hintaero. Että ehkä voisi sitten miettiä, että jos ottaa isommalla akulla, niin se neliveto ei ole kyllä hinnankiroissa, kun puhutaan alle 50 000 euron tosi hyvästä paketista ja löytyy tehoa ja etenemiskykyä ja tyyliäkin löytyy, niin olisi tyhmää oikeastaan ottaa mikään muu tämän luokan auto.
jos nyt näin hyvät ominaisuudet saa sitten tähän suosituimpaan SUV-luokkaan. Et käykää ihmeessä koeajamassa tätä autoa, jos olette tätä koko luokkaa miettimässä. Tässä on tosi hyvä paketti ja varmasti siellä on muitakin ovaalikaihisia kuin minä, niin ei kyllä tarvi yhtään miettiä, että miten tämä Volkswagen-alusta tää nyt pilaa Fordin. Mä en niinku ihan heti kyllä pysty keksiä, että miten tätä voi kauheasti parantaa. Ainakaan ajettavuuden ja tällaisen arkikäytön suhteen. Niin tässä on kaikki sähköauton helppous. Ei tarvitse käynnistellä. Hallintalaitteet on saatavilla. Ei ole mitään sellaisia ylimääräisiä vakionopeussäätimen tikkuja. Kaikki on tässä niinku hyvin saatavilla ja iso näyttö. Mitä te siellä vielä istutte? Menkää koeajolle. Mut hei, tää oli nyt tällainen koeajo. Mä tykkäsin tosi paljon, mutta en anna hyvää sähköautoleimaa, koska ei ole vieläkään yhden polkimen ajoa. Eikä saa vielä V2L niin sähköä ulos autosta. Vähän jää vielä tämäkin vajaaksi, mutta ehkä mun täytyy myös kohta alkaa niinku kiristää näitä vaatimustasoa, koska sitten kun ne speksit täyttyy, niin sitten alkaa ollakin liian paljon näitä hyviä sähköautoja. Mutta tässä on siis mainio sähköauto. Ihan rehellisesti sanottuna, niin yksi näitä tämän hetken järkevimpiä sähköautoja. Tässä on vastinetta rahoille tosi hyvin. Käykää tykkäämässä, käykää kommentoimassa. Tilatkaa kanava, jos on vielä tilannut, ja käykää myös tilaamassa Pö Plus-jäsenyys, niin sit saatte vähän joskus aina ekstra materiaalia ja aina videot ennen muita. Palataan seuraavan sähköautovideoon. Pöi pöi!